Viitostien varrella, jossain hyvin kaukana, mutta luonnollisestikin aina kaiken keskipisteessä sijaitsee kaupunki nimeltä Kuopio. Nimi Kuopio juontaa juurensa jo 1500-luvulta, jolloin paikka tunnettiin vielä nimellä Skopa. Tässä sarjassa pääsemme kokemaan, millaista elämä nykypäivän Skopassa on, kun parikymppiset opiskelijat Aleksa, Anna-Maria, Saara, Sava, Mira ja tyttöporukka Nellit pinkovat pitkin Skopan paanoja. Tänään on maanantai ja tämä on Skopa-elämä. Mä oon herännyt tänään 6:15, kun mun poikaystävä oli lähdössä töihin. Mä oon Mira ja mä täytän viikon päästä 19. Ja mä opiskelen kaksoistutkintoa Savon ammatti- ja aikuisopistolla ja Kallaveden lukiossa ja musta tulee YO-tarjoilija vuoden päästä jouluna. Mun viikko koostuu lähinnä viikonlopun odottamisesta, koska mulle tulee syntymäpäiväjuhlat mun ystävän kanssa. Meillä on päiväikäeroa, niin juhlitaan sitten yhdessä. Ja sit mun pitäisi yrittää saada aikaiseksi lukea psykaan YO-kokeeseen, mikä on maaliskuun lopussa. Mutta mä oon tosi jäljessä suunnitelmasta, niin mä en sitten tiedä, että yritänkö mä edes kirjan vai uusinko vasta sitten ensi syksynä. Mun ihan kaikista suurin unelma on olla psykiatri tai psykologi oikeastaan. Ja se haave toivottavasti toteutuu, kun yritän tässä vuosien saatossa hakea psykologiaa yliopiston lukemaan. Mä oon Saara ja mun päivät on tosi täynnä ja muuta aina, että onko se ihan hullu. Sulla on hulluna hommaa ja kiirettä ja vastuuta ja kaikenlaista, mutta mun mielestä se on kivaa. Ja mulla on paljon läheisiä ihmisiä, joita mä rakastan mun poikaystävää kovasti, Villeä. Se on paljon parempi Ville, mitä Ville valo. Mä rakastan perhettä ja äitiä ja isää, mun ystäviä ja oikeastaan silleen koko elämää. Että mä tykkään myös liikkua tosi paljon ja urheilla ja YKK, V6, E890, iso kato kotona, Mä en oo kyllä koskaan myöhässä mistään. Mä oon aina ajoissa ja välillä se voi olla vähän huonokin juttu, että mä oon vähän liian säntillinen ja mä otan vähän liikaa hommia itselle, että ehkä välillä pitäisi oppia sanoa ei. Ja nyt on alkamassa kahvakuulatunti, jonne mä tässä riennän. Ja se on kyllä tosi kiva maanantai-aamun juttu. Mä en ole todellakaan ollut mikään aamuihminen ikinä. Kaikki nauraskeli mulle koko yläasteen ja lukioajan. Mä aamuisin saatoin 20 minuuttia torkuttaa ja herätä sit 10 minuuttia ennen lähtöä, kun muut oli jo tuntia aikaisemmin käynyt suihkussa ja syönyt aamupalat. Mun unelma olisi perustaa jonain päivänä yritys. Haluaisin perustaa oman hyvinvointialayrityksen, mistä pystyn tukemaan ihmisiä, jakaa omaa tietotaitoa, myös sitä mentaalista puolta. Et mä oon kuitenkin elämän aikaa aika paljon kokenut asioita, niin pystyn sanoa jo tässä vaiheessa, että pystyn auttamaan varmasti muitakin samassa tilanteessa olevia ihmisiä. Mä aloitin käymään terapiassa, kun mä olin 8. luokalla muistaakseni. Mä hain sitä apua tavallaan itse noihin paniikkikohtauksiin, mitkä alkoi 5. luokalla. Et sit vasta niin kuin muutaman vuoden päästä osasin hakea sitä apua. Ja sit myöhemmin siinä on tullut just masennusta ja persoonallisuushäiriöä ja tämmöistä, mitä sitten nyt ruoditaan vähän silleen syvällisemmin. Ihan semmoisella intensiiviterapialla, mikä on niin kuin aina kerran viikkoon. Et se on aika rankkaakin silleen aika ajoittain. Jos nyt tänään katsotaan ja sit oliks meillä torstaina tää? Joo. Onks täällä ne kuvat? Jee! Nyt aukes kuvat. Me ollaan meidän yrityksen kanssa menossa Yritys Kuopion tapahtumaan kahvittamaan 100 henkilöä. Meidän yritys on nuori yrittäjä Startup, eli mä oon Startup-yrityskurssilla Savonian ammattikorkeakoulun kautta vapaa-valintainen kurssi ja me ollaan sitä kautta perustettu Emmin, Niina ja Jennin kanssa yritys Lupa hyvinvoida NY, minkä kautta halutaan tuoda ihmisille
kietoutta, mikä on se ero normaalin suodatinkahvin ja oikeasti hyvälaatuisen kahvin välillä ja mitä voi olla parempia välipaloja kuin se valkoinen leipä tai sokerimurot. Valmistettiin tämmöiset tuorepuurot ja tilas meiltä. Tässä on nyt pari eri makuvaihtoehtoa. Eli Yritys Kuopio on tilannut meiltä tommosen 100 ihmisen kahvitukset, mikä meidän hinta on, ja he hyväksyi meidän tarjouksen ja otti sitten tosiaan meiltä noi tuotteet. Yritys Kuopio on siis tämmöinen järjestö, minkä kautta sitten tuolla tapahtumassa on kymmeniä eri yrityksiä, jotka tulee sinne tutustumaan toisiinsa. Ja kahvit, täytyy ne keitellä tossa vielä. Suodatinpussit. Onko tässä jossain lähellä kauppaa? Just tämän takia mä rakastan Kuopioa. Täällä on nyt tosi kylmä ilma, mutta niin kaunista, että se ei ole mitään haittaa. Mä oon Anna-Maria. Kaverit sanoo vaan Anna. Mä oon ollut aika ujo, mutta kun mä muutin tänne Kuopioon, niin vois sanoa, että mä ikään kuin puhkesin kukkaa. Vanhoissa esineissä kiehtoo just se, että ne on vanhoja, eli niillä on joku tarina aina. Esimerkiksi tää keinutuolikin. Se, että tää on mun isomummin vanha, niin se on se tarina, mikä mulle merkkaa. Mua ei ole koskaan oikein iskenyt mikään nörtit tai ne, jotka tietää paljon kaikesta. Et ennemmin se, että millainen, niin jos miehellä pitää vaan olla se tietty oma tyylinsä elää tai semmoinen elämänviisaus plus se yleissivistys, mutta sitten kun menee johonkin tonne atomeihin tai avaruuksiin, niin ei jaksa kiinnostaa. Tuli ostettua sukset, niin mä oon nyt pari kertaa käynyt hiihtämässä. Ei ole kuitenkaan mikään ehkä sydämen asia, mutta pakkohan sitä on, kun Kuopio on muuttanut, niin joskus täällä hiihtääkin. Ehkä huomenna, tai ei huomenna luvattu taas vähän kylmää, mutta ehkä ensi kuussa. Tyyli oikeastaan niin kaikkea. Aina pitää näyttää hyvältä, oli tilaisuus mikä tahansa. Se on vähän semmoinen meikäläisen juttu. Ja tosiaan mikään ei korosta tyyliä paremmin kuin puku. Ja jokaisella miehellä pitäisi olla aina puku päällä. Et mikään ei puetta noin miestä paremmin kuin puku. Et se on täys fakta ainakin meikäläisen mielestä. Mä oon Savang Nurmi, a.k.a. Swang tai Sava, mistä tykkää. Opiskelen tradenomics Savonin ammattikorkeakoulussa. Tänään koulun jälkeen friendin kanssa mennään salille ja vähän jotain pientä chillailua sitten puolison kanssa kotosalla, että vähän semmonen chillimpi päivä on tänään. Ja niin kyllä menee vielä vikaa. Tää verenkierto. Terapiassa meni hyvin. Tuntuu, että fiilis on ihan samanlainen kuin silloin, kun menin sinne. Kouluun mä lähden ehkä silleen perusfiiliksellä, että ei huvita, niin kuin yleensäkään ei. Mutta koska tietää, että päivä on lyhyt, niin kyllä se siitä omalla painolla. Mustakin se on toi B. Mun viikkoon kuuluu pari työkeikkaa. Ensimmäinen työkeikka on Vesannolla semmoisessa roolihahmossa. Ja sitten samana iltana mä menen vielä baariin käymään katsoa, että mikä meisinki siellä on keskiviikkoiltana. Ja sitten mä oon kavereitten kanssa aika paljon ja mun poikaystävän kanssa. Ja sitten viikko huipentuu siihen, että mulla on synttärijuhlat. Walk away, walk on baby. Walk away, walk away, walk on baby. Walk away, walk away, walk on baby. Walk away, walk away, walk on baby. Me opiskellaan kaikki rakennusarkkitehdeiksi ja Kuopio ja tää koulu on yhdistänyt meidät. Ja onneksi se yhdistä, kun me ollaan tosi tärkeitä toisillemme. Tämän tyttöporukan kanssa me jaadaan meidän arjesta 100%, jolle jopa enemmänkin. Mua pelottaa vähän, kun tää koulu loppuu vuoden päästä, että mitä meidän ystävyydelle tapahtuu, että pysytäänkö yhtä tiiviinä. No ei tämä ei mahu tähän. Tää on ollut ihan katastrofi.
Meillä loppuu tuotteet kesken, meillä loppuu tavarat kesken, meillä meinas tulla väärät purkit, purnukat, kahvit jäi puoliksi keittämättä, suodatinpussit unohtui ostaa, vähän pihtejä unohtui ostaa, kaikki meinas mennä aika farssiksi, mut kaikki on nyt kerätty. Noihin saa heittää vaan? Okei. Mä oon kuullut, että arki on aika hektistä ja yrittäjä ei todellakaan näe helppoa päivää. Mut homma paketissa ja nyt mä oon valmiina CrossFittiin. Vittu, nyt ei kyllä. Tonni meni rikki just huhu. No niin, otetaan pari intti-punnet. Anna mä näytän sulle. Sä oot mun nilkoista kiinni sun käsillä. Nilkoista kiinni? Joo. Ja sitten tuot sun jalat tähän, niin mä otan niistä kiinni ja pidän niitä tässä. Siis niinku intti vai hintti punneruksia vai... No niin, anna mennä. Jaloista kiinni. Kyllä, mä otan sun jaloista kiinni. Sä otat, joo. Ja sit Noniin. mitä mä teen? Punneraat! No niin, anna mennä. Aja. Oikeestikö teillä oli tällaiset? Meillä oli pikku hinttiarmeja, aina tämmösiä tehtiin se. Ei, mutta on ihan hyvä treeni. Missä sä olit armeijassa? Eikö se ollut jossain Kajaanissa? Joo, Kajaanissa. No se selittää. Niin se selittää. Kapteeni oli ihan innoissa kun tehtiin. Tää on hauska. Mä en tuolla Vietnamissa silloin kun armeijassa oli Vietnamissa, niin siellä oli paljon parempi tää vietnamilainen tää selkärankataistelu. Siis et sä tiedä vietnamilainen selkärankataistelu? Mä en näkään Vietnamissa ollut. Anna sun kädet, mä otan vaikka tosta, noin. No niin. No nyt sä yrität kaataa meikäläistä. Helppo. Oh no! Luovutatkohan? Morjes. Moro. Mitäs pojat duunaa? No, tässä basic treeni. No niin. Otetaanko vähän lisätreeniä? Lisää treeniä. Niin. Mitäs sä mennä? No lähdetäänkö vähän lämmittelemään? Näin. Tuu vähän tänne päin, ei tuu vahinko. Joo. Siirry sämpylään. Siirry toi tuoli sivuun. Ammuiko se sua vai ammuiko se mua? Me tavattiin lukion ekana vuotena, että me oltiin samalla luokalla. Nyt taitaa olla 6. vuosi menossa. Me tykätään usein käydä katsoa leffoja. Tai että varsinkin kun tulee hyviä leffoja, niin sitten niitä yhdessä käydään katsoa ja ravintoloissa välillä käydään syömässä. Ja veikkaan, että lisää on jossain muualla, mutta 25 on tässä. Sitten ihan vaan kotona oleskelu. Kaisa, ei pupulini. Tykkään katsoa, kun Savan pelaa yllättäen. Äkkiä, Se on itse asiassa yllättävän hauskaa. Jes, mä sain sen. Ei sä missä sit on Kaisa. Hitto. Oisit mä nähnyt, kun on Intense oli toi. Vitsi toi oli kyllä Intense. Se ei tiennyt edes mistä mä oon. Nyt on mua huivit ja... Elitseri! Sinun täytyy voittaa seuraava matseri! Meikäläisen lempiboksi. Ilon aiheet heti sitten pukujen jälkeen. Täältä löytyy ihan taskuliinaa, löytyy väriä. Oltiin sit siellä ja kuumotteli koko ajan, se vaan paino se sormusta mun taskua ja mä vein laivan kannelle. Mä en jaksanut enää odottaa ja sit mä menin polville siihen ja miten mä kysyin, että tuuko se mun... Niin, eikö tuuko se mun Kaisaksi vai mitenkään mä kysyin silleen, että se oli aika silleen, että VTF, mutta se oli kuitenkin semmonen tosi söpö juttu, ainakin omasta mielestä. Ja mä luulen, että sulla on vaan purkkapussi taskussa. Niin. Koko ajan käsi oli siellä silleen hitsi. Tuuko se mun Kaisaksi? Mut sit tulit mun Kaisaksi. Ai saakeli. En hakenut. Patafakaa. Sä oot patafakaa. Tuleeko tähän muuta kuin se Nelli? Onko se Nelli hashtag? Joo. Nelli hashtag 2. Nelli tuli siitä. Mistä Nelli tuli? Mä en ollut silloin. Mistä se tuli? Ai niin sä et ollut silloin. No kun se joku random muija tuli vähän alkoi meille päätä. Sano meitä Nelleiksi. Kun me huudettiin Kamilan kanssa toisille mä Ihan Se oli joo siitä kun... Ai niin, kun sä et mennyt hakea sun pyörää. Joo. Niin.
koska mä halusin olla teidän kanssa. Sanotaan, että... Niin. Se loppui sillä, että Camilla oli maassa ja mun nuketit. En ollut minä maassa, se toinen tyttö oli maassa. Se toinen tyttö oli maassa. En ollut minä. Minä en ollut missään, minä en ollut... Sun nuketit ja nikit oli maassa. En ollut. Olit se jossain En ollut, niin, mutta en ihan kokonaan. Meillä on ollut aikamoinen päivä tänään. Paljon ohjelmaa, aikainen herätys, viimeinen rypistys ja sit pääsee nukkuun. Todella kruunaa tämän päivän CrossFit-treeni. Ihan parasta. Huomenna aamuna 7.30 selkätreenille. Sitten lähtee päiväkäyntiin. Aamusauna ja siihen päälle ja sit Ikea vähän ostaa messuvalmistelutuotteita. Jos miettii elämän viisauksia, niin no se ei ole mun suosikki, mutta aina mulle tulee ekana, että elämä on lifea, Matti Nykänen. Mutta kun se on niin totta, että elämä on lifea, mitäs muutakaan, että elämä on elämistä varten. Ja niin ihan yleisesti muuten elämästä oppinut se, että jokaisella on oma elämä, että tämä on mun elämä, ei kenenkään muun. Ehkä semmonen, ei se mikään viisaus ole, mutta tosiasia. Hyvää yötä. Tää on mahtava meistä. Maailman isoin tori. Aikanaan ollut maailman suurin lammasfarmi. Täällä on ollut satoja tuhansia lampaita, mutta nyt vaan pelkästään tori. Suomi kunnioittaa vielä lammasfarmin muistoa, Skopan muistoa. Skopa oli semmonen superkoira, superlammaskoira, joka paimitti lampaita älyttömän hyvin. Skopan kuoltuu, kaikki lampaat hävisi, mutta torit rakennettiin tähän farmin muistoksi. Mut hei, meikäläinen lähtee tässä kattoo vähän matsia. Leka volley to go.